hyvää iltaa 10 uutisista. Minun nimeni on Sonja ja kuten tiedämme, meillä on ensi viikolla kunnallisvaalit. Meillä on täällä tänään studiossa kaksi kunnallisvaaliehdokasta ja haastattelen nyt heitä. Ensiksi saatte kertoa nimenne, ikänne ja asuinpaikka. Minja, 21 vuotta, Oulusta. Riikka, 20 vuotta, Rovaniemeltä. Miksi olet ehdokkaana? Tahdon ajaa lasten asiaa ja olla mukana politiikassa. Tahdon vaikuttaa lasten asioihin ja olen kiinnostunut vaikuttamisesta. Mitkä asiat ovat teille tärkeitä? Mun mielestä on tärkeää, että lapsilla on mukava ja viihtyisää päiväkodissa ja että he saa itse vaikuttaa, mitä lauluja lauletaan ja minkälaisia taideteoksia tehdään. On tärkeää, että lapset saavat olla mukavissa päiväkodeissa ja leikkiä juuri niitä leikkejä, mitä haluavat. Haluan, että lapset saavat jatkossakin esimerkiksi käydä ulkona retkillä. Lopuksi vielä viimeinen kysymys. Mikä lastenohjelman hahmo haluaisit olla ja miksi? Lumiikki, koska hän on avulias ja hänellä on paljon kavereita. Elsa, koska hän on kaikkien kaveri ja tekee asiat omalla tavallaan. Kiitos ehdokkaille haastattelusta ja ensi viikolla todella sitten näemme, että miten vaaleissa käy. Ja mennään seuraavaksi urheilu-uutisiin, joista meille kertoo Heidi. Urheilu-uutisista iltaa. Nyt on käynnissä hiihdon MM-kilpailut Lahdessa. Viime viikon loppuna ohjelmassa oli hiihtoa, mäkihyppyä sekä yhdistetty. Suomalaiset pärjäsivät odotetusti, vaikka pieniä kömmähdyksiä kävikin. Krista Pärmänkoski sai hopeaa 15 kilometrin yhdistelmäkilpailusta avaten Suomen mitalitilin. Naisten parisprintissä ei käynyt yhtä hyvin ja Suomi olikin vasta viides. Miesten parisprintti oli jännittävä loppumetreille saakka, sillä Iivo Niskanen hiihti kiinni Norjan Emil Iversenin ja tulossa oli huikea loppukirikamppailu, joka päättyi ennen aikojen onnettomuuteen. Siitä huolimatta Sami Jauhojärvi sekä Iivo Niskanen hiihtivät bronssia. Kiitokset urheilu-uutisista ja siirrymme seuraavaksi säähän. Hyvää iltaa säästä. Täällä vallitsee matala paine ja täällä korkeammalla on korkeapaineen alue. Tämä sininen nuoli kuvaa tätä kylmää ilmavirtausta täältä koillisesta. Tämä violetti on okkluusiorintama. Se tarkoittaa sitä, kun kylmä rintama liikkuu lämmintä rintamaa nopeammin ja kun se ajaa lämpimän kiinni, syntyy okkluusiorintama. Täällä eteläisessä Suomessa on heikkoja lumikuuroja ja pakkasta -3 ja -10 välillä. Pohjoisessa Suomessa saadaan nauttia auringon paisteesta ja pakkanen nousee paikoin jopa -25 asteeseen. Pohjanmaalla pakkanen vauhkuu -13 ja -20 välillä. Kiitos säästä ja nähdään taas huomenna.